Tervetuloa kuuntelemaan ja katsomaan Helsingin hallituspartnereiden hallitushuomenia, jossa tänään keskustellaan globaalin turvallisuustilanteen vaikutuksista PK-yritysten hallitusten toimintaan. Jos jotain on viime vuosina ollut suuressa muutoksessa, niin se on maailman järjestelmät ympärillämme, ja me ollaan tänään saatu kaksi ehkäpä Suomen parhainta asiantuntijaa keskustelemaan kanssamme siitä, että miten PK-yritysten hallitusten työpöydällä pitäisi näkyä turvallisuustilanteeseen varautuminen, reagoiminen ja toisaalta sitten se, että miten toimiva johto sitä hallitusta auttaa näissä kysymyksissä. Minä olen Elina Moisio ja hallituspartneri ja Motiva Oyn toimitusjohtaja, ja minulla on tänään täällä kaksi vierasta. Ensimmäisenä Arto Räty, kenraaliluutnantti EVP ja pitkän linjan turvallisuus- ja johtamisasiantuntija. Sinulla on valtavan pitkä ura puolustusvoimissa ja useissa keskeisissä johtotehtävissä Suomen turvallisuuteen ja puolustukseen liittyvissä asioissa. Nykyisin toimit elinkeinoelämän parissa useiden yritysten hallituksessa ja neuvonantajana, ja näistä hallituksista mainittakoon muun muassa Itärata Oy, Summa Defence, Etelä-Savon Energia ja Auris Energia. Ja ehkä sun näkökulma on hyvin pitkälti juuri tämä vanhasta perinteestä tuleva, miten tulkitaan tätä globaalia turvallisuustilannetta, mutta myös se, että miten itse näissä yritysten hallituksissa tuot omaa osaamistasi sinne hallitusten pöydälle. Tervetuloa. Kiitos. Mistä sä oot, Arto, kotosi? Parikkalasta, itärajalta. Mikä antaa varmaan tähän keskusteluun ihan oman säväyksensä, kun lähdetään miettimään näitä kysymyksiä. Toisena meillä on Markku Rajamäki, joka tulee Elinkeinoelämän keskusliitosta. Olet varatuomari ja työskentelet yritysten edunvalvonnan parissa, ja lainsäädännön ja viranomaistoimintaan vaikuttaminen on yksi näistä asiantuntijatehtävistäsi. Ja myös vastaat siellä yritysturvallisuuden ja varautumisen asioista. Ja käsittääkseni sinun kynästäsi on myös Elinkeinoelämän keskusliiton yritysturvallisuuden kehikko, jota monikin yritys varmasti käyttää omassa varautumisessaan. Ja sehän on kehikko ja myös se työ, mitä teet, joka auttaa yrityksiä hahmottamaan näitä riskejä ja myös ehkä varautumaan oikealla tasolla, oikealla tavalla, oikeaan aikaan oikeisiin asioihin, eikö näin? Juuri näin. Kehikko itse asiassa 90-luvun alusta, mutta mä oon pitkässä ketjussa nyt viemässä viestejä eteenpäin. Aivan mainiota. Mistä sä oot, Markku, kotosi? Noormarkusta, joka on nykyään osa Poria. No niin. Läheltä sieltä myös näitä puolustuspaikkakuntia. Aloitetaan meidän keskustelu miettimällä vähän tätä tilannekuvaa. Jos ajatellaan sitä, missä globaali turvallisuustilanne nyt on, ja nämä mannerlaattojen liikkumiset muutaman viime vuoden ja jopa sanotaan 50 vuoden aikana on muuttanut tilannetta merkittävästi. Mikä on oikeasti muuttunut siitä näkökulmasta, mitä PK-yritysten pitäisi katsoa ja tarkastella? Kumpi haluaa aloittaa? Mä voin aloittaa. Tietysti oikeastaan kaikki on muuttunut. Eli jos mennään 10 vuosia taaksepäin, tai 10 vuotta taaksepäin, niin huomattiin, että geopolitiikka ja globaalit kriisit oli vähän kuin suuryritysten ja valtioiden asioita. Ja PK-sektori ja pienet yritykset tuskin niistä hirveästi välittivät, koska järjestelmä toimi kuitenkin edelleen perinteisellä tavalla. Nyt ollaan maailmassa, jossa geopolitiikka vaikuttaa kaikkeen. Se vaikuttaa yhdestä kahvilasta suuriin pörssiyrityksiin kaikkiin tavalla tai toisella, ja meidän täytyy ottaa se huomioon meidän toiminnassa. Samaan aikaan on tullut valtava nopeusmuutoksia. Ja yksi Trumpin viitti saattaa muuttaa pörssikurssia ja vaikuttaa talouteen välittömästi. Samaan aikaan on tullut logistisen ketjujen haasteita, joka nähtiin viimeistä Hormuzin salmen yhteydessä, mutta on nähty myöskin muissa kriiseissä aikaisemmin nyt vahvasti, joka vaikuttaa kaikkeen maailmantaloudessa ja yksittäisen yritysten toiminnassa. Sitten meillä on Ukrainan sota, joka tietysti on jokapäiväinen murhenäytelmä meillä kohtuullisen lähellä Euroopassa. Se on tuonut meille myöskin Venäjän entistä kiihtyvämmän vaikuttamishalun hybridin kautta, ja se näkyy sitten eri tavalla meidän fyysisessä turvallisuudessa ja kyberturvallisuudessa ja myöskin logistisissa yhteyksissä, ja niihin laskee myöskin putkilinjat ja datakaapelit. Eli aika iso muutos on tapahtunut, ja tavalla tai toisella se pitää ottaa huomioon yritysten toiminnassa. Kustannukset, logistiikka, kyberturvallisuus, mitä Markku lisäät listaan?
Voisi lisätä paljonkin, mutta ehkä totesin näin, että se yhdistävä tekijä kaikessa, mitä Arto kävi tuossa läpi, on keskinäisriippuvuus. Eli pienikin yritys, paikallinenkin, ei enää omassa tyhjössään voi elää, vaan he on monella tavalla riippuvaisia ympäröivästä maailmasta. Kyberturvallisuus muullakin tavalla hyvänä esimerkkinä kuin tämä Venäjän vaikuttamisen kautta, että eihän verkossa ole rajoja. Eli kaikki, jotka verkossa on, niin on tietyllä lailla alttiina verkon riskeihin pienemmätkin yritykset. Me ollaan teknologiamaa, eli komponenttien saatavuus on meille kaikki kaikessa. Ja komponenttia ei välttämättä kaikki tulee sitten ei meiltä Euroopasta tai Suomesta tai Euroopasta. Iso osa tulee edelleen Kiinasta ja me ollaan hyvin Kiina-riippuvaisia. Mutta se ehkä sen näkökulma lisää vielä yhdistää pieniä ja isompia yrityksiä, itse asiassa kaikenlaisia organisaatioita. Niin tässä keskinäisessä riippuvuudesta ja siitä, että koko maailma on vähän niin kuin yhtä ja tavallaan riskit liittyvät toisiinsa, niin seuraa se, että kun organisaation sisältä katsoo, että millainen se riskienhallinnan kuva on, niin nyt on paljon enemmän painoa siirtynyt sinne ulkoisiin riskeihin. Ja niissä on tietysti se haastavaa, että todennäköisyyteen et voi vaikuttaa, juurisyitä et tiedä. On hyvin semmoisia amebamaisia pitkiä syy-seuraussuhteiden ketjuja, joka todella haastaa kaikkia yrityksiä niin kuin ymmärtää sitä, että missä kohtaa tavallaan jotain sellaista voi tapahtua tämän niin kuin pitkän syy-seuraussuhteiden ketjun tavallaan niin kuin jälkeen, joka sitten iskee meihin. Se yksi tavallaan kaikkein vaikein, ainakin omasta näkökulmasta, kysymys on se, että kun se on joko 1 tai 0, että jotain tapahtuu tai ei tapahdu. Toki on aina se kulku sitä kohden, mutta miten se todennäköisyydet, kun usein se pelataan sitä riskitarkastelua todennäköisyyksillä ja vaikutuksilla, niin miten se pitäisi nykyään teidän mielestä rakentaa se tarkastelu? Joo, musta mä vähän taaksepäin, että riskienhallinta on varmaan ollut aika pitkälle PK-yrityksessä tämmöinen pakkopullan tekeminen, on tehty riskikartta ja riskienhallintalistaukset pantu paperihyllylle ja unohdettu ja lähti jatkamaan toimintaa. Tämä on ollut rehellisesti myös aika isossa yrityksessä riskienhallinta on ollut kohtuullisen huonosti loppuun viety. On tehty se alkupätkä hyvin, mutta se loppu on tehty huonosti. Ja kyllä mä väittäisin, että tämmöinen skenaariointi tänä päivänä, se on täytyy miettiä erilaisia kehityskulkuja ja miettiä, mitkä sen kehityskulun vaikutus sinun yritykseesi on ja miten mitikoit sen. Eli tehdä se action-lista, toimivien luettelo sen skenaarion päälle. Ei riitä pelkästään katsotaan edes kehityskaaria, pitää myöskin miettiä, miten niihin voidaan varautua ja mitkä on ne toimenpiteet sen tilanteen eskaloituessa. Aivan samaa mieltä. Ja skenaariopohjaisuus siinäkin mielessä hyvä, että nämähän ei ole pelkästään vaikkapa turvallisuusriskejä. Näistä maailmanmuutoksista seuraa monenlaisia riskejä, mutta myös mahdollisuuksia. Sekin kannattaa muistaa. Että tämä maailman tilanne on myös monille suomalaisyrityksille mahdollisuus. Just niistä syistä, että meillä moneen muuhun maahan verrattuna vaikkapa varautumista on tehty kuitenkin ehkä pitemmälle menevästi ja paremmin monessa mielessä kuin monessa muussa maassa ja niiden yrityksissä. Ollaanko me perattu se mahdollisuuspuoli niin kuin sekä Suomessa, mutta myös ehkä yrityksissä riittävän pitkälle? Eli pystyvätkö yritykset löytämään itsestään sen mahdollisuuden, joka siellä voisi piillä ihan omin avuin? Ei välttämättä ole kyllä ulosmitattu kaikkea, mitä siitä on saatavissa. Yksi esimerkki, kaksikäyttöiset tuotteet. Se on mun mielestä sellainen asia, että Yhdysvalloissa on sitä tehty maailman sivu. On koko ajan miettinyt, että mitä kaikkea tarpeita tämmöiselle tuotteelle voi olla. Meillä se on ehkä uudempaa. Meillä on keskitytty jompaan kumpaan. Ja nyt se, että haetaan tavallaan just se kaksikäyttöisyyttä myös siltä puolelta, joka meillä ei ole ehkä ollut niin tuttua siinä meidän ajattelussa. Ehkä voisi vähän kärjistää, että me ollaan miettinyt, mitä se kaksikäyttöisyys tarkoittaa. Me ollaan miettinyt määritelmää enemmän kuin tekoa. Tämä on hyvin suomalainen julkishallinnollinen lähestymistapa asioihin, mistä itse asiassa voikin kysyä, että onko tämä edes yritysten vika vai onko se ollut sen, jota Artokin on johtanut, tätä meidän niin kuin puolustushallinnon, puolustusvoimain hankinnan, sen puolen kokonaisuuden tavallaan ymmärrystä maailmasta, joka ei ole ehkä kannustanut tähän suuntaan. Ja kyllähän meillä on jakautunut Suomessa jyrkästi siihen. Meillä on puhtaasti puolustustarvikkeet, sitten meidän kokonaisturvallisuuden muut sektorit, joita ei ole mielletty niin kuin kansallisen maanpuolustuksen elementeiksi. Nyt Ukrainan sotahan on näyttänyt sen, että yhteiskunnan resilienssi muodostuu niin monesta muusta tekijästä kuin sotilaasta. Että sen pitää olla läpileikkaava yhteiskunnassa. Ja se kaksoiskäyttötuotteiden tai vastaavien niin kuin tuotteiden meritys nousee entistä korkeamman koko ajan. Otan vaikka esimerkkinä energiantuotannon, energiajärjestelmät, datan siirto. Nämä on kaksi sellaista esimerkkiä, missä niin kuin löytyy valtavasti erilaisia mahdollisuuksia. Ja kyllä minusta Suomi osittain on hyödyntänyt, mutta täytyy myöntää, että ei ole näkynyt mitään suurta buumia tällä hetkellä. Sitä kohti kuitenkin. Sitä kohti kuitenkin. Jos ajatellaan sitä niin kuin PK-yrityksen hallituksen näkökulmasta tätä
näihin liittyviä mahdollisuuksia. Ja jos tunnistetaan sellainen, niin olen käsittänyt, että nyt tällä hetkellä puolustuspuolella on esimerkiksi perustettu innovaatio-osasto, joka koordinoi yritysten kanssa tehtävää yhteistyötä, mutta miten he lähtevät, miten tätä kannattaa lähteä viemään eteenpäin? No jos mä lähtisin taas, tykkään mennä taaksepäin. Mennään taaksepäin ensin. Mutta pakko sanoa, että eihän meillä niin kuin sotilaisen maanpuolustuksen hankintojen ja yritysten välinen yhteenliittymä ole ollut ihan riittävän vahva aikaisemmin. Ehkä nyt ymmärretään se, että pienetkin yritykset saattaa olla hyvin ratkaisevia tulevaisuuden puolustusratkaisuissa ja olisi pakko löytää semmoinen toimintamalli, jossa niin kuin kehitystyössä riskit jaetaan tavalla tai toisella kahden toimijan kesken, sen hankkijan kesken ja kehittäjän kesken. Jos koko riski on yrityksen puolella, niin yritykset ei uskalla eikä voi ottaa riskiä, eivätkä saa myöskään rahoitusta siihen. Suomessa suurin ongelma on rahoitus tällä hetkellä. Sen saaminen pienille ja keskisuurille yrityksille, vaikka heillä olisi hyvinkin keskeisiä hyviä tuotteita tulossa, niin se on hyvin vaikeaa ilman isoja kauppoja. Ehkä meillä on myöskin hiukan kehittämiselle sijaa siinä, että kun yritykset, vaikka nyt ei puhuttaisi pelkästään niin puolustushallinnon kanssa niin kuin yhteistyössä tehtävästä kehittämisestä, mutta kun yritykset lähtee jotain kehittämään, niin ehkä siinä on vielä niin kuin opittavaa kehittävää, että lähdettäisiin kehittämään yhdessä muiden yritysten kanssa, eikä vain yksinään. Koska aika usein me puhutaan loppuviimeksi niin kuin asiakkaiden kokonaisratkaisuiden tarpeista ja aika harva yritys sitten kaikilla toimialoilla siihen yksin kykenee. Siinä suhteessa tämmöiset erilaiset klusterit ja kehittämisverkostot on kyllä erittäin tärkeitä ja soisi, että niitä vielä enemmän ehkä niin kuin käytettäisiin ja rakennettaisiin jo varhaisemmassa vaiheessa, kun ehkä nykyään tapahtuu. Kyllä se tietysti rohkeuden puute meillä myöskin olemassa. Että meillähän niin kuin konkurssi on häpeä. USA:ssa konkurssi on lähtökohta. Jos et saa johtajana koskaan tehnyt konkurssia, niin sä et ole koskaan yrittänyt. Eli meillä on jotenkin nyt sen suhtautuminen hyvin, jos sanotaan puritaaninen tässä mielessä, me ollaan hyvin tiukkoja ja tarkkoja, että aina pitää onnistua. Ei voi aina onnistua yrityshankkeen toiminnassa. Tulee epäonnistumisia, sitä kautta noustaan. Katsoo meidän pelifirmoja, ei nekään alussa ollut mitään menestystarinoita. Ja toi näkyy siinäkin, kun miettii, että miten sitten lähdetään myymään ja markkinoimaan niitä ratkaisuja, niin otetaan nyt esimerkiksi ruotsalaiset yritykset ja Ruotsi, niin kyllä se meitä enemmän rohkeutta lähtee myymään ja markkinoimaan semmoista, mikä ei välttämättä ole aivan valmis vielä. Me taas halutaan, että se tuote on niin kuin priimaa ja sitten me tiedetään, että nyt sitä voi lähteä myymään ja markkinoimaan. Tässäkin suhteessa ehkä sitä rohkeutta just. Ehkä tässä hallituksille ja yrityksille voisi olla yhden tärkeä viesti on se, että mitä pienempi teknologiayritys, sitä useammin sen härpäkkeen kehittäjä on itse toimitusjohtaja, samalla myyntijohtaja, markkinointijohtaja, viestintäjohtaja, talousjohtaja. Meillä pitäisi erottaa nämä tehtävät toisistaan. Kehitystyön tekijä ei voi yleensä olla se paras viejä ja myyjä. Ja USA on tästä esimerkkiä, siellä on juuri niin, että ammattijohtaja pyörittää sitä yrityksen myyntiä, markkinointia ja operatiivisen johtamisen toimintaa, ja sitten erikseen kehittävät. Tähän liittyy myös varmasti sekin, että usein näissä yrityksissä sitten hallituksessa on tämä henkilö, vaimo ja koira. Niin, tai sitten siellä on saman alan edustajia, samalla koulutustaustalla olevia ihmisiä, jolloin se diversiteetti hallituksessa ei toteudu. Jolloin se esimerkiksi ensimmäisten ulkopuolisten tuominen saattaa ratkoa joitakin kysymyksiä ja myös vaikka se on työlästä ja vaikeaa ehkä ne ensimmäiset tuoda sisään, mutta niihin toki saa apuja sitten myös. Vielä mietin tuossa, kun puhuitte sitä, että minusta on vähän hassua se, että kun meillä siellä huoltovarmuuden puolella on kuitenkin niin valtavan vakiintunut ja hyvä yhteistyömalli yritysten kanssa, toki ne ovat yleensä vähän siellä isomman yrityskoon päässä, mutta miksi juuri tässä sitten niin kuin puolustusteollisuuden puolella se on ja pidetty niin kovin suljettuna, mutta se on varmasti juuri tätä historiallista jäännettä. Kyllä se on historiallista jäännettä ja myöskin meidän puolustusvoimien, ehkä ei pitäisi puhua liikaa puolustusvoimista, koska puhutaan nyt siis koko Suomen varautumisesta, mutta kyllä niin kuin puolustushallinnon ongelma on tietysti ollut hankintaorganisaation kohtuun jäykkä ja se johtuu siitä, että meillä on ollut todella pienet budjetit, eli jokaista markkaa ja myöhemmin euroa on pitänyt tarkkaan vahtia, että se tuottaa sen parhaan mahdollisen lopputuloksen ja silloin tullaan varovaiseksi, hitaiksi ja eikä uskalleta ottaa riskejä myöskään. Et siinä on myöskin omat syynsä taustalla meidän historia on kohtuullisen out rahassa mitattavissa. Mutta lopputulos on kohtuu hyvä, jos vertaan eurooppalaisiin muihin vaihin tänä päivänä. Kyllä Suomessa, jos tätä resilienssiä miettii sitten kaupalliset kannalta tai miltä tahansa, niin kyllä meillä vahvuuksia on ihan ehdottomasti ja niiden varaan on niin kuin
hyvä ja helppo rakentaa, että se täytyy tässä kaikessa kyllä muistaa. On totta. Meitä tullaan ulkomailta asti ihailemaan tässä asiassa, miten kokonaisturvallisuuden kehikossa on koko yhteiskunta mukana. Juuri näin. Nyt palataan keskustelussa takaisin sinne hallitusten agendalle. Puhuttiin tästä riskienhallinnasta ja siitä, miten sitä pitäisi kehittää. Voidaan puhua siitä vielä vähän lisää, mutta millä muilla tavoilla asian ja tämän turvallisuusympäristön muutoksen pitäisi näkyä siellä hallituksen agendalla? Miten se skenaariotyöskentely olisi järkevää ja tehokasta ja just se johtopäätösten vetäminen ja muu? Eli miten te organisoisitte sen ja miten se on esimerkiksi organisoitu, Arto, siellä teidän yrityksissä? Tässä skenaariotyöskentelyssä semmoista oleellista on se, että se ei ole semmoinen, joka tehdään kerran 5 vuoteen, vaan se on työkalupaketti, joka elää koko ajan tilanteen mukaan. Ja sen pitäisi hallituksen agendalla näkyä jollakin tavalla joka kokouksessa. Ja puhutaan vaikka yhdestä sektorista, turvallisuudesta. Meillä on erittäin hyvin otettu pääosan hallitusten agendan ykköskohdaksi niin kuin työturvallisuus. Mutta fyysinen turvallisuus ja kyberturvallisuus eivät ole yleensä agendalla, vaan ne on vähän pimiössä siellä taustalla. Nämä tekijät pitää ottaa nyt agendalle myöskin kärkeen, koska kaikkia yrityksiä kohtaa tällä hetkellä niin vakoilutoimintaa kuin hybriditoimintaan liittyy erilaisia osioita, ja sen suhteen pitää niin kuin miettiä ratkaisuja. Mä otan vaikka yhden energiayrityksen esille, koska silloin kun ollaan kaupunkiympäristössä ja sä oot ainut toimija toimittamassa lämpöä kaupungissa, niin jos ennen vanhaan kaikki perustui siihen, että poltti puuhaketta, niin silloin tuotettiin lämpö. Niin tässä maailmantilanteessa kannattaa miettiä, että missään tapauksessa et saa pitäytyä yhdessä lähteessä, sun pitää diversifioida se lämmön lähde, ja näin ollen mekin on tehty sähkökattilaa, me on otettu datakeskuksesta lämpöä, ja miettinyt erilaisia ratkaisuja ja miettinyt myöskin meidän verkostoa niin, että jos se menee rikki jostain paikasta, niin voidaan kierrellä se ympäri. Eli joka paikassa pitäisi olla erilaisia ratkaisumalleja eri tilanteisiin olemassa, ja se pitää ottaa hallituksen agendalle mukaan ja käydä keskustelua siellä, olla aktiivinen. Ja ei hallitus voi keskittyä vain talouslukuihin, vaan sen pitää keskittyä myöskin tähän turvallisuusympäristöön, niin siihen markkinaympäristöön ja sen muutoksiin. Mä tuosta säännöllisyydestä ihan samaa mieltä. Se on, jos miettii, mikä niin kuin isommissakin yrityksissä usein riskienhallinnan mielessä on kehittämiskohde, on se, että miten se riskienhallinta on linkitetty siihen muuhun johtamiseen. Tyypillistä me puhutaan silloin strategiaprosessista, vuosisuunnitteluprosessista, kuka sitä milläkin nimellä kutsuu, mutta se, että jos on niin kuin irtonainen erillinen elementti siinä eikä osa sitä prosessia, niin irti se myöskin jää. Ja se on niin kuin yksi, mitä mä peräänkuulutan. Mä haluan tuoda sen esiin, että tämä oli vaikka kyberturvallisuus esille ja esimerkiksi, niin mä hyvin voin ymmärtää sen, että monet hallitusammattilaisetkin saattaa kokea kyberturvallisuuden joka teknisenä, vähän etäisenä asiana, josta ei oikein saa kiinni. Ja sen takia mun mielestä on tärkeää, että siinä hallituksessa olisi monenlaista osaamista, ja sitten niihin keskusteluihin voi olla hyvä ottaa vaikka asiantuntijoita sieltä yrityksestä mukaan. Ihan vaan se, että kannattaa, että mitä toimintaympäristön muutoksia on, mutta sitten sillä koko porukan asiantuntemuksella mietitään, mitä se tarkoittaa ja analysoidaan sitä asiaa. Ja sillä me päästään niin kuin hyvään laadukkaaseen lopputulokseen. Joo. Miten te koette toimivan johdon tavallaan työn ja on tässä asiassa? Eli kun toimitusjohtaja nyt kuitenkin on siinä se päävastuullinen kaikesta, mutta ikään kuin johtoryhmätyöskentelyssä tämän saman kysymyksen. Se tapahtuu sitten siinä samassa syklissä, kun asiat tulee myös hallitusten pöydille. Usein on niin, että jos hallitus vaatii jotain hallituksen agendalle, se ilmestyy myöskin johtoryhmän agendalle. Sieltä se ilmestyy myöskin johtoryhmän niin kuin alapuolelle ja organisaatiot. Kyllä se kulkee 2 reittiä alhaalta ylöspäin ja ylhäältä alaspäin. Ja molempia reittiä pitää käyttää, mutta kyllä hallituksen pitää vaatia tiettyjä asioita heille niin informoitavaksi ja esitettäväksi. Ja mä väittäisin, että turvallisuus on sellainen asia, jota ei ole niin kuin Suomessa. Me on eletty niin kuin omalla tavalla, vaikka me ollaan Venäjän naapuri, niin omalla tavalla lintukodossa. Meillä on ollut aika stabiili tilanne ja turvallinen olotila. Ja nyt kun niitä erilaisia tiedusteluun ja hybriditoimintaan liittyviä niin kuin aktiviteetteja ruvennut näkymään, niin nyt ruvetaan pikkuhiljaa huomaamaan, että hei, tämä koskee kaikkia työntekijöitä yrityksissä. Ja turvallisuus perustuu siihen, mikä on yksittäisen työntekijän asenne, miten hän suhtautuu asioihin, ja erityisesti kyberturvallisuudessa se yksittäinen ihminen on se ratkaiseva tekijä. Ja niin kuin että jos hallitus, minä ainakin haluaisin, että kaikissa yrityksissä, missä itse olen, niin turvallisuus testataan. Ja se ei tarkoita, että
mä käyn itse katsomassa, vaan palkataan ulkopuolinen fyysinen tunkeutuja ja kybertunkeutuja ja pannaan se tekemään reikä taloon ja katsomaan, mistä pääsee sisälle ja mitkä on ne ongelmat. Ja näin on tehty parissa firmassa ja täytyy myöntää, että kaikkiin on päästy sisälle sekä fyysisesti että kyberkentässä, mutta kaikki aukot on nyt tukittu. Yhdessä firmassa tehtiin kyberauditointia tässä pari kuukautta sitten. Sen auditoinnin yhteydessä huomattiin merkittävä kyberhyökkäyksen alku, joka oli tunkeutumassa yritykseen ja se pystyttiin pysäyttämään ajoissa. Ja se auditointi tuli oikeaan aikaan. Sillä on hyvä tuuri mukana, mutta jos auditointia ei olisi tehty, niin olisi käynyt ehkä huonosti. Joo. Mä ehkä nostaisin vielä yhdeksi metodiksi niin harjoittelun. Puhuttiin tuossa aikaisemmin siitä keskinäisriippuvuudesta ja kaikki kun ollaan keskinäisriippuvaisissa tilanteissa, niin se, että otetaan sitä omaa toimitusketjua läheisempiä kumppaneita ylä- ja alavirtaan mukaan erilaisia skenaarioita vasten harjoittelemaan, mitä tapahtuisi jos. Niin se on niin kuin tehokas keino tavalla läpivalasta niitä syy-seuraussuhteiden ja toimitusketjujen pitkiä ketjuja ja löytää tavallaan niitä kehitettäviä kohteita, mistä sitten vastaa välillä kumppani, välillä me, välillä yhteistyössä. Mutta se, että niitä löydetään, niin se harjoittelu on hyvä keino siihen ja meillä on Suomessa hyvä kokemus siitä, mutta tässäkin asiassa niin painottuu liikaa sinne ehkä suuriin, niihin, jotka on huoltovarmuusorganisaatiossa mukana ja ylipäätään tämän tyyppisessä tekemisessä niin kuin yli organisaatiorajojen enemmän. Kyllä mä laittaisin kaikille hallitusjäsenille lukutehtäväksi lukea Suomen yhteiskunnan turvallisuusstrategia ja katsoa, mitä se pitää sisällään. Sieltä löytyy kaikki ne keskeiset elementit ja keskeiset alueet, mihin pitäisi fokusoida katsetta yrityksissä. Ehkä ne, jotka käyvät valtuutuksen maapuolustuskurssin tai alueellisen kurssin, ovat perehtyneet asiaan. Välttämättä muut ei ole lukeneet, ovat katsoneet ehkä kuvia jossain siitä, mutta kannattaa lukasta läpi. Se on hyvä dokumentti ja se on globaalisti ainutlaatuinen asiakirja sen takia, että missään muualla mä olen nähnyt tämmöistä näin kokonaisvaltaista lähestymistä yhteiskunnan turvallisuuteen kuin Suomessa. Kyllä, jossa jokaisella on myös roolit ja vastuut. Samanlaisen mallina voi tiputtaa hallitukseen. Roolit ja vastuut, jakaa niitä. Koska musta tuntuu, että hallitukset on aika passiivisia puuttumaan tämän tilannekuvan ylläpitämiseen, koska tilannekuvahan on kaiken johtamisen niin kuin lähtökohta. Se on se perusta. Ja jos meillä ei ole tilannekuvaa, niin ei me pysty johtamaan. Ei hallitusta eikä operatiivista tiimiä. Ja siinä mielessä tilannekuvan rakentaminen ei ole, myönnän kyllä, että se ei ole helppoa tänä päivänä, koska kaikki muuttuu niin kuin valon nopeudella. Mutta siitä huolimatta se ylöskuva pitäisi säilyttää ja antaa näiden hetkellisten häiriöiden mennä niin kuin piikkeinä ylös, eikä antaa niiden sotkea sitä kokonaiskuvaa. Ja säännöllisyyshän se ainoa keino, millä tuohon päästään. Siihen ei ole niin kuin mitään muuta kiertotietä. Sitä täytyy jumpata ja mä en kannata ehdottomasti se, mitä Arto aikaisemmin totesi, joka kokouksessa on syytä käydä näitä asioita läpi. Safety, niin työturvallisuus, me otettu siihen kokoukseen. Kyllä. Se on niin kuin tullut siitä pikkuhiljaa ESG:n kautta ylös. Se on nyt lähes kaikilla se on ykkösenä käydään läpi ja jopa niin, että jos sormi jää jollekin väliin, niin sitä käy raportoimassa sen sektorin tai divisionan johtaja, mitä on tapahtunut, miten reagoidaan jatkossa, mutta onko meillä sama asia turvallisuudessa? Ei ole. Joo, näin on. Kokonaisturvallisuuden mallista mä haluaisin sanoa sen vielä, että siinä on sekin hyvä puoli, että kun siinä on koko yhteiskunta yksilöitä myöten on vastuutettu kukin omalta osaltaan, niin se, että jos me saadaan sen tyyppinen malli ja henki ja asenne yrityksissä, niin sehän kantaa ihmisten yksityiselämää ja he hoitaa 72 tuntia asiansa kuntoon ja se rupeaa niin kuin näkymään tavallaan osana kulttuuria pikkuhiljaa. Hyvä, kun nostit tämän kulttuurin, koska varmaan yksi kysymys on myös se, että asiantuntijat ja henkilöstö pystyy ja uskaltaa ottaa asioita esille ja nostaa myös sieltä alhaalta ylöspäin niitä asioita, mitä havaitsevat. Ja varmaan sitten, kun on se testaus ja harjoittelu, niin on myös se koulutus. Että koulutetaan sitä omaa porukkaa näihin niin kuin tilanteisiin ja myös esimerkiksi siinä kyberturvallisuuspuolella. Kyllä, ehdottomasti koulutus. Ja sitten jos miettii tuon kyberturvallisuus, niin kuin monessa mielessä herkuinen esimerkki käyttää, niin tässäkin, niin meidän pitää päästä semmoista stigmasta eroon, että organisaatio, johon on hyökätty ulkoa niin kuin kyberkeinoin, niin se olisi jotenkin automaattisesti hoitanut hommansa huonosti. Eihän siitä ole kysymys. Tämä on jatkuvaa kilpajuoksua. Jokaiselle yksilölle voi käydä näin, lähes jokaiselle yritykselle voi jossain kohtaa käydä näin. Mutta pitäisi päästä niinku eroon siitä, että se on jotenkin niinku automaattisesti tarkoittaa sitä, että ei ole tehty etukäteen niitä hommia, mitä olisi pitänyt. Niin.
Tärkeintä on, että niistä opitaan ja jatkossa mietitään, että mitä tämä tarkoittaa meille, mitä me estetään vastaavaa jatkossa. Ja moni ajattelee, että palomuuri hoitaa asiat. Just näin. Se on sellainen niin virekuva, koska lähtökohta on se, että hyökkääjä on jo sisällä. Kyllä. Poikkeavuudet pitäisi löytää sieltä. Joo. Ja tämä pätee kaikkeen muuhunkin. Ihan samalla lailla työturvallisuudessa väeltä piti tilanteet. Ei se ole syyllisten hakemista, se on organisaation oppimista. Joo, just näin. Joka liittyy siihen samaan, että konkurssin voi tehdä ja se on vain oppimista. Niin. Vielä ehkä siitä PK-yritykset ja resurssit, jotka on siellä niinku tiukoilla ja aika ja ihmiset on myös niitä resursseja. Miten priorisoidaan näissä kysymyksissä tänään, niin kuin mitä tehdään ensin? Osana tietenkin tätä jatkuvaa suunnittelua, niin kuin totesitte, mutta onko se kysymys, mikä pitää esittää, on se, että mikä on se niin kuin kriittinen tekijä, jolla toiminta turvataan, mistä lähdetään sitä kelaamaan vai mistä lähdetään? Musta se lähtee yrityksen strategian laadinnasta ja strategiasta ja sen pistämistä pakettiin sillä tavalla, että siinä otetaan huomioon ne keskeisimmät tekijät. Jos strategia ei ole laadittu niin, että se pitää sisällä kaiken, aika vaikea sitten puuttua siihen, mutta resurssien puuttuminen ei ole este sille, että näitä asioita voi käsitellä. Kukin firma käsittelee niitä omalla tasollaan. Ei kaikki voi katsoa koko maailmaa ja kaikkia asioita, mutta minun yritykseen liittyvät uhkat pitää pystyä havaitsemaan ja haasteet ja riskit ja myöskin ne sun mainitsevat mahdollisuudet. Kyllä. Jos ei niitä strategiassa huomioida, niin aika vaikea kuvitella sen yrityksen menestyvän. Just näin. Ei se aina ole niinku kysymys siitä, että nyt pitää olla joku henkilö, jolle nyt niinku annetaan tämän tyyppinen tehtävä, vaan kysymys siitä, miten me organisaatio hoidetaan se, että meillä on ainakin jonkin verran aikaa ja niinku huomiota antaa näille asioille. Mun tekee aina tässä kohtaa mieli todeta, että mikä osakeyhtiöllä 1 luvun 5 pykälän mukaan osakeyhtiön toiminnan tarkoitus. Se on voiton tuottaminen osakkeenomistajille. Mikäs on sen lähempänä sitä voiton tuottamista kuin niiden riskejä ja mahdollisuuksien läpikäynti? Ja toiminnan jatkuvuuden turvaaminen. Kyllä. Aivan. Näin. Se on just näin. Lähestymme podcastin loppua, koska aika liikkuu niin nopeasti tässäkin aiheessa. Ihan lopuksi mä haluaisin kuulla teiltä, että jos hallituksen pitäisi tehdä nyt yksi asia tämän meidän keskustelun perusteella, niin mikä se olisi? Tässä on nyt mainittu muun muassa yhteiskunnan kokonaisturvallisuusstrategian lukeminen ja tämän strategiasyklin tavallaan vähän niin kuin viikkaaminen siihen, että tämä on mukana siinä. Jokaisessa kokouksessa käsitteleminen, mitä muuta on sellaista, mihin nyt pitäisi juuri tarttua tässä hetkessä? No kyllä mä väittäisin, että se niin kuin sen geopoliittisen toimintaympäristön muutosten arviointi, niitä, miten ne vaikuttavat minun yritykseni logistiseen ketjuun, minun yritykseni markkinaan, toimintaan ja myöskin niin kuin mahdollisuuksien tulevaisuudessa. Kyllä sen kokonaisuuden ymmärtäminen minusta on keskeinen valitteessa asiassa. Mä ehkä jatkaisin vielä niin, että jos ei ole keskustelua käyty, niin hallituksen voisi olla hyvä kysyä toiminnalta johdolta, että mitkä meidän kruununjalokivet on. Mitä me tarvitaan vähimmillään, että me pystytään edes nilkuttaen toimimaan ja tuottamaan sitä, mistä asiakkaamme ovat eniten riippuvaisia ja mistä näin ollen myöskin todennäköisesti meidän tulovirta on eniten riippuvainen. Siinä on jo niin kuin aika mun mielestä hyvä setti, jos tuohon niin kuin löytyy yhteiset vastaukset ja lähdetään miettimään, mitä me turvataan se. Tapahtuu mitä tahansa. Nämä nyt sitten kaikille PK-yritysten hallituksien pöydälle seuraavaan kokoukseen. Erinomainen keskustelu ja lämmin kiitos Elinkeinoelämän keskusliiton Markku Rajamäki. Ja mikä on yleistitteli Arto Rädylle? Yleisturvallisuushäslääjä. Okei. Kiitoksia kovasti tästä keskustelusta ja hyvää kevättä. Kiitos.